Amen. Kyllä Herra on hyvä. Amen. Yhden mielestä oli mulliseksi. Amen. Amen. Kiitos Jees. Jeesus, me rakastamme sinua ja haluamme tässä vielä vähän kiitellä, palvoa ja ylistää sinua. Me kiitämme, että veri tänään puhdistaa. Kiitämme, että Pyhä Henki varustaa ja täyttää ja kirkastaa Kristusta niin monin tavoin. Ja kiitos Pyhä Henki, että sinä todellakin jaat tänään niin kuin hyväksi näet jakaa. Ja kiitos siitä, että sinulla on äärettömän hyvä tahto jokaista meitä kohtaan. Oi miten me rakastamme sinua, Jeesus. Me rakastamme sinua yli kaiken. Jeesus, sinä olet kaikkemme. Halleluja. Ei ole toista nimeä, jonka turviin saisimme mennä. Emmekä kyllä haluakaan mennä minnekään muualle. Ei ole toista nimeä. Halleluja. Valtava nimi, Jeesus nimi. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos taivaan Isä, että me saamme rakastaa myös sinua. Saamme olla hyvän Isän lapsia ja odottaa, että Isä tänäänkin siunaa. Halleluja. Kiitos Pyhä Henki, että saamme rakastaa sinua ja saamme tänäänkin olla täällä ja vastaanottaa kaiken sen hyvän, mitä haluat meille antaa. Ja kiitos siitä, että todellakin Jeesus saa tänään kaiken kunnian. Kaikesta hyvästä, mitä täällä tapahtuu. Jumalan pojan, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja Jumalan kansa sanoo, amen, amen. On mahtava homma. Kyllä mä oon siunatussa tilassa. Nimittäin mä oon ollut Pohjanmaalla nyt viikon sisällä niin jatkuvasti. Oliko se lauantaina, kun me oltiin Ilmajoella? Ja sitten mä olin Tampereella. Maanantaina ja Hämeenlinnassa oli sitten tiistaina, oli tämmöiset välipäivät. Ja sitten taas Lapualle. Ja sitten vielä toisen kerran Lapualle vielä eilen. Ja nyt tänään saa olla täällä tuurissa juuri sun kanssa. Ja nyt kuule, onnittelepa sitä vierustoveria, nimittäin hän on päässyt nyt todella hyvää seuraa. Saa olla siinä sun vieressä. Yes. Siitä voi vähän onnitella. Kiitos Jeesus. Halleluja. Mukavaa, että olet päässyt tulemaan tähän tilaisuuteen. Tiedätkö, Herra kohtaa tänään sinua. Ja nyt jokainen saa omistaa tämän, jos sä tahdot omistaa. Yes. Mukava nähdä tuota Henkkaakin sen kuvaa tuossa Facebookiin. Tänään muuten Facebookissakin sinä voit pelastua siellä. Voit parantua, voit täyttyä Jumalan voimalla. Ja mä onnittelen oikein sinua, jos et vielä ole uskossa, nyt on pelastuksen päivä. Anna elämäsi Jeesukselle justiin nyt siellä. Mitä se heti täräytti pelastuskutsun? Eihän se ole edes vielä alkanut saarnaamaan. Tämä on justiin saarnaamista, kun tarjotaan mahdollisuutta. Ja Jeesus saa pestä sinut puhtaaksi. Usko Herraa Jeesukseen, niin sinä pelastut. Pysy linjoilla siellä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja romani kansa on mukava nähdä. Täällä on hyvä, täällä on sipsejä. Mä voin täällä välillä käydä vähän hakemassa sipsejä. Se tietää, mä oon tarkka. Mulla pitää olla kaikki sapuskat tässä kuule käden ulottuvilla. Yes. Tosiaan mun raamatun paikka löytyy tänään Johanneksen evankeliumista 5. luvusta. Ja täällä on tämmönen yläotsake kuin tunnusteko Betestan altaalla. Ja luetaan ihan muutama värssy ihan kohta. En malta olla pyytämättä rukoustukea, nimittäin maanantaina kokouksen jälkeen. Itse asiassa oli matkalla kokoukseen tuonne Tampereelle ja sitten Messengerin kautta siinä soiteltiin erään siskon kanssa. Ja hän sanoi, että Tampereen yliopistollisessa sairaalassa on tämmöinen pieni Benjamin poika, joka on keskoskaapissa. Ja että voisinko tulla rukoilemaan sitten maanantaina kokouksen jälkeen. Ja sanoin, että meillä kyllä varmaan venähtää sinne 9:30 saakka. Että jos saa tulla sairaalaan niin myöhään, niin ilman muuta minä tulen. Kun en ehtinyt sitten ennen kokousta. Niin. No soittelin sitten joskus 9:30 aikaa sieltä kokouksen jälkeen, että passaako vielä tulla. Ja menin sitten sinne ja löysin sitten perille ja mentiin rukoilemaan sinne. Ja siellä oli tämmöinen pieni 710-grammainen pieni Benjamin poika. Täytyy sanoa, että ei mulla ole kauhean hienoja sanoja eikä mitään rukouksia siellä syntynyt, vaan mä laitoin käteni siihen pieneen keskoskaappiin ja itkeet tihrutin menemään. Ja tiedätte, että silloin kun on tosi kyseessä, niin siinä kuulee lavaleijonakin vetää hiljaiseksi. Ja kyllä mä olin siinä, Jumalan voima oli kyllä paikalla ja se murtava ilmalla, mutta jotenkin siinä ei oikein paljon mitään muuta osannut kuin itkeet tihruttaa. Ja mä oon luvannut, että missä vaan mä menen, niin me rukoillaan aina, niin kauan kunnes ihme tapahtuu. Tänään siellä on ollut leikkaus,
Mutta ei ole vielä tullut tietoa, mikä tilanne siellä juuri nyt on menossa, mutta eikö me Tuurissakin tänään muista tuota pientä Benjamin poikaa ja tätä perhettä. Ja mulla on ihan lupa, että mä saan kertoa tästä ja saadaan yhdessä rukoilla, että on kysynyt heitä. Ja tuota, Roger ja Roger ja Lenita on isä ja äiti. Mä vedän nyt polvilumpiot lattiaan ja tuota, mä pyydän, niin kuin eilen Lapuallakin, niin en mitään muuta osaa ja ymmärrä tällä ymmärryksellä, mikä minulle on annettu, muuta kuin yliluonnollinen ihme tässä ja nyt Jumalan pojan Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinun verihaavesi kautta tuo pienokainen Benjamin on parannettu. Se on niin ja aamen. Herra, siunaa myös siellä Rogeria ja siunaa Lenitaa ja koko perhekuntaa ja sukukuntaa Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Kiitos, että rukoilitte. Kiitos myös sinne netin äärelle, että olit mukana tässä rukoustaistelussa. Yhteisessä rukouksessa on voimaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Nyt ennen kuin mennään sanan saarnaan, niin tuota, mä oon aina tykännyt hyvästä musiikista. Ja tänään ollaan saatu kuulla täällä väkevää hyvää musiikkia, mutta mun hyvä ystävä tuli yllätysvierailulle. Henry Mäntyniemi, tuhenka käymään täällä. Anna se kaverille siinä kuvaa. Oi luupää. Ei kaikkia hyvää kenttä. Me ollaan Vasikasta asti tunnettu, joo, eikö? Joo, niin me voidaan sanoa toisia luupäiksi, eikö? Luupäjä. Joo. Toinen on vaan kalju. Todellinen luupa. Henry Mäntyniemi on tehnyt levyn Puhu minulle Herra, ja tässä taitaa olla Allan Mäntyniemen käsiala suurin osa näistä kappaleista. Onko nämä muuten ihan kaikki uusia kipaleita? On, kaikki on ihan untuuri. Kaikki on uusia. Sano nyt jotakin tästä. Minkä takia tämä kannattaa ostaa? No, ihan sen tähden, että tämän levyn sanoma on erittäin puhuttavaa ja tämän hetkisille ihmisille tarkoitettua. No, laulut tuossa levyllä niin on semmosia, jotka kuuluu tämän päivän uskoville. Monet meistä elää kaukana Jumalasta ja mä uskon, että kun tätä levyä kuuntelee, niin kyllä täytyy sanoa, että itsekin on monta kertaa mennyt likemmäksi häntä. Aamen. Aamen. Ja tosiaan tämä on taas on väkevä teemakin, että puhu minulle Herra. Ja näitä saa 15 euroa kipale. Joo, ja 54. 54, joo. Ja tuota, tuette veljen työtä ja sitä, että tulee jatkumaan, että saadaan jatkossakin. Mäkin ostan tämän levyn. Mä Henkka maksan sulle sitten, kun jaksan. Ei, kun... Joo, ei, mulla on autossa rahat. Joo, mulla on kassakaappi siellä mukana. Joo, joo, kyllä. Mahtava homma, tosi hieno. On tosiaan tuota... Tää Allan on vielä aivan huikea kyllä tekemään niin kuin tiedätte, niin sanotuksia. Allan L. Mäntyniemi. Jes, toi hyvä! No niin, nyt jatketaan saarnaamista. Me ei ole mitään kauppamiehiä, mutta silloin kun on jotakin hyvää hengellistä niin kuin materiaalia saatavilla, niin totta kai me haluamme suositella toinen toisillemme, että pääsette kuuntelemaan hyvää musiikkia. Tunnusteko Betestan altaalla ja tosiaan 5. luku Johanneksen evankeliumia ja ensimmäisestä värssystä liikkeelle. Nyt tällä kertaa luemme useamman värssyn ja luemme Jeesuksen nimessä. Sen jälkeen oli eräs juutalaisten juhla, ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Jerusalemissa on lammasportin luona allas, jota kutsutaan heprean kielellä Betesdaksi, ja siihen kuuluu 5 pylväskäytävää. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja ja näivetystautisia. He odottivat veden kuohuttamista. Altaaseen näet laskeutui aika ajoin enkeli, joka kuohutti veden. Se, joka veden kuohuttamisen jälkeen ensimmäisenä astui siihen, tuli terveeksi. Sairastipa mitä tautia tahansa. Kerta kaikkiaan. Se, joka veden kuohuttamisen jälkeen ensimmäisenä astui siihen, tuli terveeksi. Sairastipa mitä tautia tahansa. Siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Kun Jeesus näki hänet siellä. Halleluja. Mun on pakko pysähtyä tähän kohtaan. Kun Jeesus hänet näki. En tiedä, mistä on tänään tullut tähän ystäväiltaan, mutta minulla on sinulle erittäin hyvä sanoma.
tiedätkö, taivas tuntee, taivas tietää ja taivas näkee juuri sinut. Hän tietää, Jeesus tietää juuri, mistä tilanteesta olet tänne tullut. Ja hän kohtaa tänään sinua. Aivan niin kuin tämä sairas mies 38 vuotta ollut sairaana siellä saa kokea Jumalan ihmeen. Jeesus näkee, tietää, tuntee ja hän kohtaa tänään sinua. Tiedätkö, jokainen, joka tänään haluaa, että Jeesus kohtaa, niin hän ei kulje meidän ohi. Halleluja. Se on valtava asia. No toinen asia, ennen kuin sitten luen lisää tuolta Raamatusta, niin tästä heti innostuin, kun luin, että kuka ikinä sitten tuonne veteen, jota enkeli oli käynyt kuohuttamassa, niin ensimmäisenä ehti, niin parani aina. Ajatelkaa. Ajatelkaa tuota lammikkoa, siellä Betesdan lammikko, siellä oli paljon sairaita, kaikenlaisia sairaita siellä. Ja nyt sitten enkeli aina silloin tällöin, aika ajoin tuli sinne ja alkoi hämmentämään. Halleluja. Eikä se on se loru, se hännällänsä hämmentää, ei se ollut semmoinen homma. Enkeli tulee sinne ja alkaa hämmentämään niin, että tuo vesi alkaa kuohuamaan. Ja mä uskon näin, että siellä syntyi aikamoinen taistelu, että kuka ehtii ensimmäisenä. Vai olisiko siellä niinku sairaasta, että vessa ensin? Ei. Siellä vedettiin kuule toista vähän hihasta ja ehkä vähän kampattiinkin ja tehtiin kaikkensa, että pääsisi ensimmäisenä sinne. Että ihme tapahtuisi, saisi vastaanottaa terveyden. Ja nyt sitten täällä on kaveri, joka on 38 vuotta sairastanut. Ja hän ei ole koskaan ensimmäisenä ehtinyt tuonne altaaseen. Ja nyt Jeesus näkee juuri tämän ihmisen siellä makaamassa patjallaan, vuoteellaan. Ja katsotaan, luetaan vähän vielä eteenpäin. Kun Jeesus näki hänet siellä makaamassa ja tiesi hänen sairastaneen jo kauan, hän kysyi, tahdotko tulla terveeksi? Sairas vastasi, Herra, minulla ei ole ketään, joka veisi minut altaaseen, kun vesi kuohuu. Ja kun minä olen menossa, toinen astuu sinne ennen minua. Jeesus sanoi hänelle, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Tämä on muuten hyvin mielenkiintoinen tilanne, että kun Jeesus kysyy tältä sairaalta, että tahdotko tulla terveeksi? Tämä on hyvin yksinkertainen kysymys. Tahdotko pelastua? Tahdotko parantua? Tahdotko, että Jeesus kastaa tänään sinut pyhällä hengellä ja tulella? Siis Jumalan valtakunnassa kaikki perustuu vapaaehtoisuuteen. Hän ei tee mitään väkisin tänäänkään. Hän ei tänään väkisin pelasta täällä ketään. Hän ei tänään väkisin poista sinulta penseyttä ja haaleutta. Hän kyllä haluaa sen tehdä. Hän haluaa uudistaa sinut, hän haluaa pestä sinut puhtaaksi. Mutta hän ei tee sitä väkisin, koska hän arvostaa sinua ja sä teet niin kuin valinnan ja päätöksen. Jumala on herrasmies ja hän ei väkisin tee mitään. Tahdotko sinä? Halleluja. Minä ainakin tahdon. Minä haluan täyttyä Jumalan tulolla. Tahdon vastaanottaa kaiken sen, mikä Jumala haluaa armossaan antaa. Se on hyvää, se on varmaa, se on vastaanottamisen arvoista. Halleluja. Mä kerron tässä ihan lyhyesti sen näköalan. Mä oon kertonut kerran ystävän illassa, mutta kerron toisen kerran, koska mä koen, että tämä on oikein erityisesti tarkoitettu jollekin, joka ei ole vielä kuullut tätä sanomaa, tämmöinen profetaalinen sanoma. Mä nimittäin näin erään kerran. Itse asiassa mä oon nähnyt kaksi kertaa tämän näköalan. Ja yleensä kun Jumala puhuu asiasta kerran ja sitten vielä toisen, niin se on hyvin merkittävää, koska Raamattukin sanoo näin, että kahden tai kolmen todistajan nojalla aina sitten voidaan tehdä myös oppi. Yes. No niin tuota... Mä yhtäkkiä näin semmoisen näköalan, että oli ihmisjoukko ja he niin kuin tähyili taivaalle ja odotti jotakin taivaasta. Ja mä jotenkin ajattelin, että se oli uskovien joukko, joka siellä oli ja tähyili taivaalle, että joskus sieltä jotain ropsahtaisi pikkusen saretta. Ja osa niistä ihmisistä aika tiiviistikin katteli sinne ylöspäin, mutta osa sitten vähän haahuili sinne tänne ja ei ollut niin kiinnostunut siitä. Ja sitten yhtäkkiä mä näin seuraavan joukon, joka oli kädet ylhäällä ja ne hyppi hirveästi. Ja ne yritti aivan niin kuin vetää sieltä taivaasta siunauksia alas. Ja hyppimisessä ei ole mitään väärää. Eikä käsien nostossa. Se on erittäin raamatullista. Siellä jopa kehoitetaan nostamaan pyhät kädet ylös.
Amen. Se on hyvä asia. Amen. Toisaalta kun me nostamme kädet, se on myös merkki, että me antaudumme Jumala sinulle. Ja se voi olla myös merkki siitä, että minä haluan ylistää ja palvoa sinua. On hyvä nostaa kädet ylös, eikö niin? Ja rahat tänne. Ai. Kiitos Jeesus. Voi miten minä rakastan sinua Jeesus. Ja kiitän siitä, että sinä olet armollinen. Ja jaksat minua vaan kerta toisen jälkeen. Halleluja. Halleluja. Ihmettelen oikein sun armoa ja hyvyyttä. Voi miten sinä rakastat. Nytkin Pyhän Hengen virta virtaa koko ajan. Mä tunnen oikein miten Jumala täyttää rakkaudellaan juuri nyt. Joku siellä tuntee, just nyt sä tunnet miten sinne puhdistettuun sydämeen. Sä tossa äsken jo sanoit Herralle, että Herra puhdista minun sydän. Nyt sinne virtaa voimaa. Jeesuksen nimessä se on Pyhän Hengen voimaa. Ei sitä tarvitse pelätä, otat vaan vastaan. Täyty Jumalan voimalla, Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Osa siellä yritti tosiaan hyppiä ja vetää taivasta alas, mitään ei tapahtunut. Nyt palattiin siihen tähän näköalaan, minkä näin. Ja sitten näin sitten toisen joukon, joka yritti niin kuin kiivetä taivaaseen. Että ne kiipes vähän matkaa, mutta aina kun ne pääsi niin kuin vähän lähemmäs tuonne taivasta, ne pullahti niin kuin alas. Että sekään ei onnistunut. Joo, ei haittaa. Se on kuule elämää pitää olla. Aamen. Mahtavaa. Mikäs sun nimi on? Mikäs tämän pienen nimi on? Vivia. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Onko tämä sama pieni Vivia, joka nukkui tuolla äsken? Joo. Nyt me rukoillaan Vivianin puolesta kaikki. Kiitos, että Jeesus kosketa parantajana Vivianiin juuri nyt. Tässä ja nyt Vivian paranee Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Mitä tuo poika oikein poikkelehti? Kuule. Olisin mä aika nuija, jos Pyhä Henki kesken saarnan sanoisi mulle, että nyt siunaa tätä pianokaista. Ei kun mulla on niin hyvä saarna tässä menossa. Minä en ole tullut tänne pitää hyvää saarnaa, enkä edes erinomaista. Mä oon tullut tänne tekemään sen, mikä Jumala haluaa mun tänään tekevän. Yksi kohta oli tossa ja se oli tärkeä kohta, että me siunattiin tätä pianokaista. Oliko se ok, äiti, että jes! Mahtava homma. Sitten tosiaan yksi joukko yritti tosiaan kiivetä sinne eikä nekään päässyt siinä yhtäkkiä mä näin yhden ihmisen, joka oli itse asiassa niin kuin polvillaan siellä. Yltääkö tänne asti tuo kamera? Polvillaan siellä. Ja itse asiassa, kun hän oli vähän aikaa ollut polvilla, niin hän heittäytyi rähmälleen sinne, niin kuin, ihan siihen, niin kuin, näin. Ja siellä, kun hän sitten on rähmällään siellä makaamassa, niin yhtäkkiä hahmo tulee hänen vierelleen, henkilö, persona. Ja siinä en nähnyt ollenkaan, että kuka hänen vierelleen tulee. Mä vaan näin, että joku henkilö tulee tämän ihmisen vierelle, joka makaa siinä maassa, Jumalansa edessä. Heittäytyneen, aivan niin kuin Joel julisti, älkää repikö rikki vaatteitanne, vaan nöyrtykää Jumalan edessä ja rikki repäiskää sydämenne. Nöyrtykää Jumalanne edessä. Ja mä jotenkin uskon, että tämä kaveri oli siinä Herran edessä nöyrästi etsien Herran kasvoja, Jumalan tahtoa, Jumalan suunnitelmaa. Mitä kaikkea hän siinä sitten odottikaan Jumalalta, mutta joka tapauksessa hän oli siinä rähmällä ja yhtäkkiä henkilö tulee vierelle ja kysyy häneltä, että nostaa hänet eka ylös ja sanoo, että mitä tahdot, että sinulle tekisin. Ja siinä vaiheessa mä heti ymmärsin, että se oli Jeesus, joka tuli hänen vierelleen. Jeesus on usein kysyy, että mitä tahdot, että sinulle tekisin. Muun muassa se sokea, joka oli siellä, hän kysyi, että mitä tahdot, että sinulle tekisin. Että saisin näköni jälleen. Tiedätkö? Tänäänkin Herra haluaa, että sä saisit näkösi jälleen. Että sun hengen silmät saisi semmoisen Pyhän Hengen voitelun, että sä saisit nähdä Jeesuksen juuri sellaisena kuin hän on. Ja hän on paljon enemmän, mitä sä tähän asti tiedät. Ja hän on paljon enemmän vielä, mitä sä tulet tietämään sen jälkeen, kun Pyhä Henki avaa sinulle. Koska aina Pyhä Henki voi avata
enemmän ja enemmän Kristusta meille. Koska se sisäinen tunteminen, me ei päästä tässä ajassa niin kuin, että nyt on niin kuin täynnä, nyt tunnetaan, vaan aina voidaan tuntea paremmin, halleluja. Näin se vaan menee. Aina voidaan päästä lähemmäs Jeesusta, halleluja. Mutta kun me nöyrymme hänen edessään, hän tulee rinnalle, hän tulee lähelle, hän nostaa meidät ylös ja me saamme hänen kanssa katsoa kirkkaaseen tulevaisuuteen. Ja hän kysyy, että mitä poka tehtäs? Mitä sä haluat, että mä sulle teen? Henkka, tänään Jeesus kysyy sulta. Hän tulee vierellä, hän tulee lähelle. Ja sanoo, että mitä me tehdään, Henkka? Mitä sä haluat? Mitä sä tahdot? Mä oon tässä sun kanssa. Mä oon sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Halleluja. Eikö valtavaa, Henkka? Halleluja. Kiitos, Jees. Kaverilta kysytään yksinkertainen kysymys. Jeesus kysyy, että tahdotko tulla terveeksi? Ja sairas vastaa, Herra, minulla ei ole ketään. Huomaatteko, tämä on ihan samanlainen kuin sinä ja minä. Kun Jumala sanoo jonkun asian tai antaa ohjeen tai kysyy jotakin, niin me monesti ruvetaan vähän niin kuin, että lähdetään vähän niin kuin jonnekin, niin kuin tämäkin. Ei mulla ole ketään. Mä oon ihan yksin. Kun Jeesus kysyi, että tahdotko tulla terveeksi, ja hän olisi voinut vastata siihen vaan, että totta kai mä tahdon, eikö niin? Mutta tiedätkö, joskus me ollaan elämässä semmoisissa tilanteissa, että me ei osata edes Jumalalle yksinkertaiseen kysymykseen vastata, vaan me ollaan jotenkin niin hukassa. Ja mä ajattelen näin, että tämä kaveri, joka oli maannut 38 vuotta patjalla. Ja ajatelkaa, joka kerta kun sinne tuli se kuohuva vesi, niin aina joku toinen ehti ensin. Ja musta tuntuu, että viimeisien vuosien aikana, kun enkeli tuli ja siellä alkoi tuo kuohumaan tuo vesi, niin hän ei varmaan edes siitä patjalta pikkusen ehkä vähän kurottautu. Mutta jotenkin se oma kokemus vuosien varrella oli se, että en mä kumminkaan ehdi. Aina ehtii joku ensin. Tiedätkö, tänään jonkun kohdalla täällä näin. Jumala on kutsunut sut vuosia, vuosikymmeniä sitten ja puhunut sulle tehtävä ja sä koet, että ei tämä toteudu ikinä ja aika on mennyt niin paljon. Tiedätkö, tänään on sinun iltasi. Jonkun kohdalla. Se näköala ja näky, joka sulla on laskettu vuosia sitten. Se saa tänään puhjeta kukkaa ja sä saat astua siihen paikalle ja siihen tehtävään, johon Jumala on sut kutsunut. Saatat jopa ajatella, että voiko se olla tämä ilta, se on tämä ilta. Tänään tapahtuu jotakin radikaalia. Aivan niin kuin Smith Wigglesworth kerrotaan, hänen akkansa, eli vaimonsa, saarnasi paljon paremmin kuin Wigglesworth Smith. Sitten tulee pyhän hengen voitelu. Pyhän hengen kirkkaus laskeutuu putkimiehen ylle. Ja putkimies menee sinne saarnastuoliin. Sukat pyörii. Vaimo katsoo, että kuka ihme tuo ukkeli on. Näyttää ihan hänen mieheltään, mutta semmonen voima latinki ja voitelu oli hänen sanoissaan. Tiedätkö, pyhä henki tekee edelleen tätä. Hän kutsuu perämetsän paavoja. Hän voi kutsua uuraisilta jonkun julistamaan. Ja se on ihme, eikö oo? Suuri ihme. Tiedätkö, tämä on aika hieno tilanne. Tässä ei kerrota, mikä sairaus tällä oli. Mun ei tarvitse tietää, mikä sairaus sulla on. Tiedätkö, Jumala tietää. Ja hän parantaa sinut tänään. Parantava voitelu virtaa täällä just nyt. Pyhän hengen voitelu. Jotakin voi tapahtua juuri nyt sun kohdalla. Myös sinne netin äärelle sekä Facebookin äärelle voit vastaanottaa terveyttä juurikin nyt. Haluan sanoa, että en pysty ketään parantamaan. En edes pientä muurahaista. Hyttystä, kärpästä. Mutta mä palvelen Jeesusta, jolla on kaikki valta. Ja hänen tahtonsa on tänään koskettaa sinua. Tahdotko parantua? Tahdotko pelastua? Tahdotko täyttyä Jumalan voimalla? Jeesus sanoo, sanat nousi, ota vuoteesi ja kävele. Mies tulee heti terveeksi, ottaa vuoteensa ja alkaa kävellä. Ja nyt olikin sapattipäivä. Oli lepopäivä. Mä jotenkin ajattelen tätä näin, että kun mä oon oikein äkkipikainen kaveri. Mä tunnustan tänään, kun mä ajoin vahingossa niin kuin hankeen syvälle sinne ja mun meni ihan helmo. Auto jäi sinne junttaan ja ei mihkään, ei edes eikä taaksepäin. Ja mulla oli kiire jo tänne tuuriin, se oli justiin vähän ennen. Ja mä oon ihan, mä oikein, kohta pitäisi päästä kokoukseen, nyt mä oon täällä hangessa.
Ootko sä Miko tommonen? Mä oon justiin tämmönen. Mä tarvin joka päivä armoa. Armon varassa ilman ansioita kuljen. Päivittäin ja hetkittäin. Ja siinä oli kyllä ja... Mutta sitten vaimo tuli sieltä sisältä sitten ja poika tuli siihen ja mä laitoin vaimon rattiin ja sitten mentiin pojan kanssa pökättiin ja sitten auto lähti siihen. Ihan turhaa hermosta. Hyvin ehdittiin. Mutta kyllä mä menin verilähteelle heti. Mä sanoin herralle, että kyllä se on nolotilanne, että nyt on justi lähdössä saarnaamaan ja justiin tässä kuule oli niin kiukkuna mies. Ja tiedätkö, siinä vaan otin vastaan, kun Jumalan pojan veri pesi. Siis, kiukku oli jo lähtenyt, mutta se syyllisyys ja semmoinen vähän häpeä, että kohta pitäisi olla julistamassa ja naama on ihan punainen. Kuule, me tarvitaan päivittäin. Ihan semmoista viipymistä siellä kolkatalla. Halleluja, veri lähtee. Kiitos armostasi Jeesus, kiitos verestäsi Jeesus, kiitos puhtaudesta, joka sinussa on meitä varten. Nouse, ota vuotesi ja kävele. Mies tulee heti terveeksi, ottaa vuotesi ja alkaa kävellä. Ja nyt tulee uskonnolliset ihmiset. Ajatelkaa tätä tilannetta, tämä on oikeastaan tosi järkyttävä tilanne. Se on vähän sama asia, jos täällä nyt olisi joku ihminen ja hän olisi vaikka ollut masentunut, vaikka 20 vuotta sairastanut masennusta. Ja yhtäkkiä... Jeesuksen lävistetty, haavoitettu käsi koskettaa tätä ihmistä. Laskeutuu sinne vaan ja koskettaa päähän siellä. Ja lämpö menee siellä, tuntee oikein lämmön sieltä päästä varpaisiin. Ja tuntee, miten se aalto menee edestakaisin siellä. Ja yhtäkkiä vaan se paine kattila sisäisessä maailmassa ja se ahdistus ja se pato, se vaan sortuu ja murtuu alas Jeesuksen nimessä. Ja Pyhä Henki aivan niin kuin työntää sen ulos. Ja laskee semmoisen taivaallisen, yliluonnollisen rauhan Pyhässä Hengessä. Lujan luottamuksen sinne sisäiseen maailmaan, että sä oot nyt vapaa. Ja ajattelepa, jos semmoinen ihminen yhtäkkiä olisi tämmöinen tilanne, se kokisi tämmöisen yhtäkkiä hyppäisi ylös alasta. Halleluja! Kiitos Jeesus! Sitten täällä olisi joku uskonnollinen ihminen. Mitä se? Tai mä täällä, että mitä se kesken mun saarnaan tuolla tavalla teki. Kuule, kun Jumala koskettaa. Jos vähän siellä sielun maisemassa ja maailmassa läikättää, niin minua ei haittaa vaikka huutaisi, että halleluja! Mutta ajatelkaa ihmistä, että 38 vuotta maannu! Sitten tulee uskonnolliset ihmiset, mitä sä oikein kannat tuota petiä? Mä ihmettelen, että mä olisin petänyt pataa. Jos ei Jumala sitten olisi ollut armollinen. Ja hengen hedelmä olisi painanutkin alas tuon nyrkkiin. Mutta oikeasti ajatelkaa, jos sä oot 38 vuotta maannut sairaana, Jeesus tulee ja koskettaa. Sä oot niinku halajamalla halunnut, että sä parantuisit. Aina joku toinen ehtii ensin. Ja sitten sä oot jo mukautunut siihen ja sä et enää edes osaa odottaa, että se voisi tapahtua sun kohdalle. Mä uskon näin, että se oli aivan niin kuin se tuli puun takaa. Tää ihme. Jumala varjelkoon sinua ja minua, ettei meistä tulisi semmoisia uskonnollisia, tekopyhiä, ulkokullattuja, jossa itsessä ei ole mitään elämää, jos vähänkin elämä jossakin vähän sitten näkyy ja tuntuu, niin heti me ollaan painamassa alas ja syyllistämässä, syyttämässä. Täällä joutuu muutama tehdä parannusta. Se on mahtava homma. Parannuksen teko on iloinen asia. Se on iloinen asia. Sitten hän vielä kysyy, että kuka se mies oli, joka sanoi sinulle, ota vuotesi ja kävele? Ja 13 jae sanoo, mutta parannettu ei tiennyt, kuka hän oli, sillä Jeesus oli vetäytynyt pois, koska paikalla oli paljon kanssa. Ajattelepa tilannetta, että kaveri parantui ja se ei edes tiennyt Jeesuksen nimeä. Mun mielestä tämä niin kuin puhuttelee, mä tänään mietin tätä Raamatun paikkaa, niin tämä jotenkin puhuttelee siitä, että kyllähän Jeesus kulki niin kuin semmoinen rakkaus edellä. Ei ollut sillä tavalla, että nyt on tulossa
Jeesus pitämään kokouksia, isot plakaatit siellä, oikein isot plakaatit ja valtavat punaiset matot siellä menee kuule. Siellä pölysillä kujillakin vaan punaisella matolla mennään. Vähempi ei riitä. Ei, tää kaveri ei edes tiennyt Jeesuksen nimeä. On meillä armollinen Jeesus. On meillä vaan ainutlaatuinen ja ihmeinen Jeesus. Neljästoista jää kertoo, että tämän jälkeen Jeesus tapasi hänet temppelissä ja sanoi hänelle, sinä olet tullut terveeksi, älä enää tee syntiä, ettei sinulle tapahtuisi mitään pahempaa. Mies lähti sieltä ja ilmoitti juutalaisille, että Jeesus oli tehnyt hänet terveeksi. Juutalaiset alkoivat vainota Jeesusta sen tähden, että hän teki tällaista sapattina. Eli vainon kohteeksi ei joutunut pelkästään ihminen, joka oli parantunut, vaan hän, joka teki tämän ihmeen. On se käsittämätön tilanne. Miettikää nyt. 38 vuotta sairastunut saa kokea ihmeen. Ja nyt ainut virhe oli, että se oli se patja mukana. Vuode oli mukana. Tykkään käyttää jostain syystä patja. Sitten tässä vielä jatketaan. Mutta Jeesus vastasi heille, minun isäni on tehnyt työtä tähän asti ja tekee yhä. Ja niin teen minäkin. Tämän takia juutalaiset vielä kiihkeämmin halusivat tappaa hänet, koska hän ei ainoastaan rikkonut sabattikäskyä, vaan myös kutsui Jumalaa omaksi isäkseen, tehdäkseen itsensä Jumalan vertaiseksi. Ja nyt muutamia asioita tässä näin. Mä aloitan tästä näin. Jeesus vastaa heille, minun isäni on tehnyt työtä tähän asti ja tekee yhä, ja niin teen minäkin. Tiedätkö, tänäänkin taivaan isä ja poika Jeesus tekee työtä sinussa ja sinun kauttasi. Työ ei ole lakannut. Nyt ei ole aika levätä laakereen, vaan nyt on aika jouduttaa Jeesuksen takaisin tuloa. Ja tiedätkö, millä tavalla me joudutamme? Kun me julistamme elämän leipää Jeesusta Kristusta. Kaikkialla, missä elämme ja olemme. Ja mikä tahansa sinun ammattisi on, niin se on vähän niin kuin valeammatti. Siis sillä tavalla, koska sulla on missio taivaasta. Sun todellinen lähettäjä on Jumala itse, joka on kutsunut sinut. Hän on ottanut ja ostanut sinut maailmasta, pelastanut. Mutta toisaalta hän on juuri pelastanut sinut maailmasta maailmaa varten. Niitä ihmisiä varten, jotka vielä eivät ole sisällä pelastuksessa. Mutta sinun kautta sä saavat kuulla, että Jeesus rakastaa. On tullut taivaasta alas elämän leipä, halleluja. Joka on maistamisen arvoinen. Amen. Joka murrettiin Golgatan keskimmäisellä ristillä meidän rikkomusten tähden. Ainutlaatuinen Jeesus eli täysin synnittömänä, mutta kantoi kaikkien meidän syntitaakan Golgatan keskimmäiselle ristille. Ja Raamattu sanoo, että kun me uskomme tähän, henkilökohtaisesti, että Jeesus kuoli ristin puulla myös minun syntien tähden. Ja myös joskus oikein täytyy sanoa teille uskovaisillekin, että uskotko sä oikeasti, että Jeesus kuoli ristin puulla myös sinun syntien tähden? Joskus me uskovaiset ajaudumme niin kauaksi Golgatalta. Ja tilivälit vaan niin kuin tulee pidemmäksi ja pidemmäksi. Ehkä mun salaisuus on se, että mulla on lyhyt tilivälit sen takia, koska mä tarvitsen päivittäjä hetkittäin Jeesusta. Mutta musta tuntuu, että välillä me uskovaiset saatamme sokeutua. Me teemme kompromisseja ja me ajaudumme kauemmas Jumalasta. Tänään on kuule armonpäivä. Tänään sä saat uudistua uskossasi. Ja nyt tässä vaiheessa saarna. Saarna on vasta alussa. Niin haluan nyt jo kysyä, onko täällä joku, joka haluat uudistua uskossasi tai tulla kenties ensimmäistä kertaa uskoon. Eilen olimme Lapualla siellä, oli julistamassa herätyskokouksessa, oli tämmönen todistuskokous, jossa oli tämmönen jippikuoro, lasten kuoro oli laulamassa ja hieno orkesteri oli. Siellä oli varmaan 30-50
lasta plus sitten näitä vanhempia soittajia ja ketä siellä oli sitten avustajia siellä, niin oli kumminkin useita kymmeniä siellä lavalla. Ja kyllä, laulo hienoja lauluja, lauluja, joissa oli sanoma, niin kuin täälläkin. Tänään kuultiin Jeesuksen verestä ja että Jeesus tulee takaisin, halleluja. Kiitos Jees. Niin kun olin sinne sitten menossa ja muutama päivä sitten, niin aikaisemmin jo yksi kaveri laittoi viestiä, että hän on Facebookissa katsonut semmoista rukouskanavaa ohjelmaa ja siellä oppinut tuntemaan minut ja asuu Kauhavalla. Hän on emäntä Lapualla. Ja hän sanoi, että hän tulee sinne kokoukseen, että hän haluaa tulla sinne. Ja mulla oli vahva tunne silloin jo heti, että hän tulee uskoon sieltä. Että onpa mahtava homma. Ja vähän kirjoiteltiin siinä ja muuta. Ja no kuinka ollakaan sitten, niin hänelle tuli kova kuume. Nousi todella kova kuume. Ja hän laittaa viestiä, että nyt on tosi kova kuume, että en tiedä miten käy, että pääsenkö tulemaan. No, mä olen evankelista. Se on mun kutsumukseni, niin mä heti laitan viestin sinne, että jos haluat Jeesuksen elämäsi herraksi ja haluat tulla uskoon, niin haluan julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä syntisi anteeksi. Tein messengerin viestin tällä tavalla, että vastaa tähän viestiin, kiitos Jeesus, jos haluat antaa elämäsi Jeesukselle. Hän vastaa, kiitos Jeesus. Ja sitten hän on vastannut siihen viestiin, niin vähän aikaa menee, niin hän ottaa kuumen mittari ja mittaa. Ja mittaa toisen kerran ja mittaa 5 kertaa. Eikä ollut kuumetta. Ja tänään sitten juttelin tämän pelastuneen eilen uskoon tulleen ja vielä siellä sitten kokouksessa käden nostaneen. Kanssa saimme keskustella tänään puhelimessa ja hän sanoi, että ei ole kuumet tullut takaisin. Mies tuli usko ja vielä sitten tuli vielä sinne kokoukseen, nosti käden siellä oikein, että kaikki sai nähdä. Minä haluan Jeesusta seurata. Jos täällä on joku, joka haluat ruveta ensimmäistä kertaa Jeesuksen seuraajaksi tai haluat uudistua uskossasi, jotakin on tullut sinun ja Jumalasi väliin. Olkoon mikä tahansa asia, mun ei tarvitse sitä tietää, sinä tiedät ja Jumala sen tietää, niin nosta kätesi vähäksi aikaa ylös. Täällä kukaan ei paina päätä alas, vaan täällä kaikki pitää päät ylhäällä ja saamme seuraa. Meidän Jeesus Kristus ristiinnaulittiin julkisesti. Pitäkää kädet ylhäällä, täällä on tosi monia käsiä. Pitäkää vähän aikaa ylhäällä, mä julistan kaikille. Sitä mukaan kun on julista Jeesuksen nimessä ja veressä, voit laskea siellä käden. Jeesuksen nimessä ja veressä, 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 Jeesuksen nimessä ja veressä. Oliko vielä joku? Siinä huomioin teidät jo, Jeesuksen nimessä ja veressä. Kyllä siellä oli vielä yksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sielläkin nousi yksi käsi siellä Facebookissa. Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinne kanssa. Jeesuksen nimessä ja veressä. Nettilähetykseen. Jeesus haluaa pelastaa sinne. Katot sitten jälkilähetyksenä milloin vaan. Vaikka katsoisit kuukauden päästä. Siellä saattaa olla joku justiin kuukauden päästä siellä katsomassa. Minulla on kuule sinulle uutisia. Jeesus pesee sen juuri nyt puhtaan. Jeesuksen nimessä ja veressä. Tai milloin tahansa katot Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinä käännyt Jumalasi puoleen, hän pesee sinut puhtaaksi. Antaa uuden elämän, uudistaisi nyt ylhäältä, elämään toimii. Halleluja. Aatelkaa, me saadaan olla nyt puhtaita. Pyhiä, kelvollisia, täytetyn työn perusteella. Mitä Jeesus teki meidän puolesta, meidän tähtemme. Mahtavaa. Että on kyllä ilo palvella Herra. Jotenkin mä koen, että mä en tänään edes vedä tästä paljon pidemmälle. Mä aletaan kohta rukoilemaan. Tää Raamatun paikka oikeastaan, tää mihin pikkusen tossa joku teistä pysähtyikin ja ajatteli, että voisiko tuosta saada jonkun. Tässä nimittäin sanottiin näin, että Jeesus sanoi tälle sillä temppelissä tälle parantuneelle, että sinä olet tullut terveeksi, älä enää tee syntiä, ettei sinulle tapahtuisi mitään pahempaa. Niin. Nyt joku saattaa ajatella, että oliko se sitten synnin takia tullut tämä sairaus, ja sitten ajattelee, että tuleeko aina sairaus synnin takia, ei tule. Jokuhan kysyi Jeesukselta, kun siellä oli tämä sokea, että
oliko hän tehnyt syntiä vai oliko hänen vanhempansa tehnyt syntiä vai minkä takia. Eli Jeesus sanoi, että ei kumpakaan ei ole tehnyt kumpikaan vanhemmista. Tai siis totta kai ne on tehnyt kaikki ovat syntiä tehnyt, mutta sen takia ei ollut tullut sairautta synnin takia. Että äiti ja isä olisi tehnyt syntiä ja sen takia tuli sairaus tälle pojalle, että hän syntyi sokeana. Eikä sitten pojan syntiä tähden, kun hän taisi syntyä sokeana, niin miksi ne edes kysy siellä ihmiset, että ymmärrättekö? Että siellä äiti vatsassakohan hän sitten teki mulla syntiä. Käsittämätön kysymys itse asiassa jo. Niin Jeesus sanoi, että ei sen takia, vaan, tai ei ole kysymys siitä, vaan siitä, että Jumala saisi kirkkauden ja Jumala saisi kunnia. Ja eikö se ole mahtava tänään parantua ja vastaanottaa terveys? Amen. Että Jumala saa kunnia ja kirkkauden. Vähän Raamatussa näin opettaa omassa sanassaan. Hän, joka on sana. Totta kai me voidaan tehdä myös elää synnissä ja vääriä valintojen kautta. Meille voi tulla, siis jo elämällä epäterveellisesti meille saattaa tulla sairauksia, mutta pääsääntöisesti ei näin voi ajatella, että nyt jos esimerkiksi kun mun lapsista sairastui diabetekseen Julia 7-vuotias, hän on taivaassa. Niin jos mä kantasin, että onkohan se ollut mun synti, mitä mä oon tehnyt, koska mä oon paljon rikkonut Jumalaa vastaan. Oishan se järkyttävä taakka. Ei tällä tavalla, tai sitten ajatella omalle kohdalle sitä. Nyt onko tämä mun sairaus mun synnistä? Älä semmoista ajattele. Jeesus haluaa vapauttaa sun tänään. Jumalan lapsen vapauteen. Kiitos Jeesus. Tämä vaan tuli. Mä en ollut tätä tähän sen enempää ajatella, mutta tämä tuli tähän näin. Mutta täällä sanotaan näin, että Herra tekee yhä työtä. Ja niin mekin saamme tehdä. Ja nyt me teemme sillä tavalla, että mä laitan Raamatun tästä kiinni. Enkä vedä mitään sen hienompaa loppusolmua tähän, vaan sinä, joka haluat, että kanssasi rukoillaan. Me tehdään sillä tavalla, että me teemme semmoisen rukous, että aina tulee yksi ihminen tähän näin vuorollaan. Yksi kerralla vaan. Ja kaikki, ketkä pystyy jäämään tänne vähäksi aikaa, niin laitatte käden sieltä, jos olette uskossa Jeesuksen, niin tänne päin ja siunaatte sieltä. Minä ainakin voin olla siinä sitten rukousavustajana kanssa. Ja aina yksi tulee tähän ja me siunaamme. Ja sopiiko tämmöinen? Yhteistyö. Yes, tehdään. Ja sitten jos saan pyytää teitä myös palvelemaan musiikissa, niin missä tahansa asiassa haluat, että sun puolesta rukoillaan. On kysymys sitten siitä, että haluat parantua tai et vielä äsken nostanut kättä, mutta haluat tulla ja lukeutua tähän verelläpestyjen joukkoon, tule tänne. Tai jos on mitä tahansa elämässä tilanteita, että sä tarvitset, että Jeesus koskettaa sinua, niin tule tänne etuosaan ja me rukoilemme sinun puolestasi. Ja äläkä odota ihmisiltä mitään, vaan odota Jumalalta. Se on parempi sillä tavalla. Amen. Missä tahansa asiassa. Tule tänne ja me palvelemme sinua ja Jeesus kohtaa ja koskettaa, jos tahdot. Valinta on sinun.